silloin kun trauma syntyy lapsuuden aikana, siis hermoston voimakkaassa kehitysvaiheessa, syntyy aina jonkinlainen dissosiaatiohäiriö. Trauman seurausten kanssa lapsi joutuu oppimaan, selviytymään, elämään ja sopeutumaan. Tämä tapahtuu siten, että traumakokemukset jäävät irralleen muusta kokemusmaailmasta omaksi saarekkeekseen. Ne ikään kuin kapseloituvat. Tästä dissosiaatiosta huolimatta ne vaikuttavat jatkuvasti elämään, ihmissuhteisiin ja elämän valintoihin. Persoonallisuus siis jakautuu, eli dissosioituu. Silloin persoonallisuus ei muodostu ehyeksi, kuten tapahtuu turvallisessa ja lapsen tarpeita huomioivassa ympäristössä. Silloin erityisesti ihmisen puolustautumiskyky heikentyy tavalla tai toisella. Emotionaalinen vaurio voi ilmetä hyvin monimuotoisesti, yksilöllisesti, monissa erilaisissa muodoissa. Traumanäkökulma, joka perustuu rakenteellisen dissosiaation ajatukselle, tekee monista psyykkisistä häiriöistä ja oireista järkeenkäyviä ja ymmärrettäviä. Rakenteellisen dissosiaation ymmärtäminen on mullistanut oman elämäni. Se auttaa minua myös päivittäin, kun kohtaan traumatisoituneita ihmisiä vastaanotollani. Tärkeimmät oivallukseni sekä potilaana että lääketieteen ammattilaisena liittyvät niin yleisiin periaatteisiin, joiden avulla tunnistan ja hahmotan trauman. Näitä on kaksi, ja ne ovat rakenteellinen dissosiaatio ja polyvagaalinen teoria.